Välillä suomalainen passivoiva yhteiskuntamalli voi ajaa ihmisen asumaan täällä 20 vuotta eikä oppinut kieltä. Kieltä täytyy opiskella ja mulla ei ole yhtään ymmärrystä semmoisia tulijoita kohtaan, jotka täällä asuu 20 vuotta ja yhä tarvitsee tulkin apua. Joo, samaan asiaan haluaisin kommentoida. Minä olen tavannut 3-40-kymppisiä somaleja, jotka ovat asuneet Suomessa 15-20 vuotta, jotka eivät edelleenkään osaa sanottavasti suomea. Tuo ei ole pelkästään eläkeläisten ongelma. Ja iästä riippumatta se, että ihminen pystyy elämään suomenkielisessä ympäristössä näin pitkään oppimatta suomea edes auttavasti, kertoo minun mielestäni pahasta asenneongelmasta. Sitä ei voi millään muulla selittää. Kommentoisin vaan, että kyllä Suomessa on varmaan aika paljon myös niitä, jotka ovat vuosikausia opiskelleet ruotsia, jotka eivät sitä puhuta edes kauheasti. Maalaisjärjellä pääsee aika pitkälle. Ei 90-luvulla ollut kotoutumislakia tai mitään muutakaan. Et kyselevä, hyvä asenne, niin sillä pääsee pitkälle. Omalla aktiivisuudella ja panostuksella on valtavan paljon merkitystä ja toisaalta olen hirveän optimistinen myös meidän nuoresta sukupolvesta, joka näkee asioita luojan kiitos vähän laajemmin. Ja mä en tiedä, johtuuko siitä, että olette maailmaa nähnyt tai sitten, että olette olleet valmiita tutustumaan erilaisiin ihmisiin, mutta mä uskon, että se on jokaisen nuoren elämään tuonut myös valtavan paljon rikkautta. Ja mä voisin vaan lopettaa siihen, että oman elämän on aina ollut se, että elämän tikapuita ei voi kävellä kädet taskussa. Jokaisen pitää eteen tehdä sen eteen töitä ja se lähtee ihan siitä, että moikataan sitä omaa naapuria, kun aamulla herätään. Suomalaiset on ollut vähän liian ujoja vaatimaan, että täällä on tietyt lait, joita pitää noudattaa, vaan 90-luvulla mentiin sillä kulttuurisella ymmärtämisellä ja loputtomalla ymmärtämisellä, joka sitten ehkä ajoi jotkut ihmiset väärään suuntaan. Maahanmuuttajalta täytyy vaatia. Mun mielestä on väärin, että koulussa oppilaita ei vaadita. Ja siihen vaatimisen vastapainoksi täytyy tukea eri tavalla, kuten esimerkiksi erityisryhmissä tai tukiopetusta valmisteleva luokka. Haluaisin erityisesti panostaa järjestömaailmaan, kolmannen sektoriin, jossa tehdään valtavan arvokasta työtä, ruohonjuuritason työtä. Me ollaan sinänsä hyvässä asemassa Suomessa, että me voidaan oppia myös näistä ja rakentaa sitä meidän omaa maahanmuuttolinjaa sellaiseksi, että se on niin maahanmuuttajien kannalta kuin suomalaisten kannalta sellainen asia, että jokaisella on hyvä olla täällä. Korostaisin erityisesti semmoista pakettia Suomesta. Mitkä on Suomen lait, mitkä on eri kielille ja kohdentaa sitä niin, että koska kiintiöpakolaisille meillä on jo tarjottavana sellainen opus, että täällä Suomi näin ja noin, mutta semmoiset turvapaikanhakijat niin jää yleensä semmoisen. Me ei saa niin kattavasti tietoa Suomesta ja suomalaisuudesta ja niistä lainsäädännöistä, jotka saattaa hyvin monen maan kanssa erota paljon. Maassa maan tavalla? Ei, lailla. Maassa maan lailla. Tärkein askel integraatio on hyvin toimivat peruspalvelut, eli se on silloin päivähoito, koulut, asuminen, ja Helsinki on tässä pyrkinyt asumisessakin toteuttamaan tämmöistä sekoittavaa mahdollisimman tasapainoista politiikkaa, sitä pitää jatkaa ja se pitäisi huomioida valtionavuissa. Me tarvitaan porkkanoiden lisäksi keppiä siihen, että ihminen kokee välttämättömäksi kotoutua. Mä näkisin, että eräs aivan keskeinen este integraatiolle on integroiminen, siis se, että maahanmuuttaja nähdään jatkuvasti yhteiskunnan interventioiden kohteena. Hänen odotetaan istuvan paikallaan ja odottavan, että hänet tullaan ja kotoutetaan. Ja tämä on omiaan passivoimaan maahanmuuttajaa. Täällä Vesikansa aloituspuheenvuorossaan puhui siitä, että suomalaiset ovat muuttaneet kautta historian ulkomaille. Tämä on ihan totta. Mutta ajatellaan, minkälaisilla ehdoilla minä tai Vesikansa voimme lähteä tuosta meren yli Yhdysvaltoihin. Jos me ottaisimme käytäntöön samanlaiset kotouttamismetodit, joita Yhdysvallat tällä hetkellä käyttää, niin sana Vesikansa kutsuisi meitä fasisteiksi ja meillä olisi minkäänlaisia kotoutumisongelmia. Maahanmuuton taloudelliset vaikutukset eivät ole yksilötason moraalinen ongelma. Ei ole yhtään sen enempää oikein, että Suomi elättää suomalaista pummia kuin että se elättää ulkomailta tullutta pummia. Mutta tällaisia Suomen kaltaisia täyden palvelun sosiaalivaltioita, joissa elätetään pummeja, on maailmassa hirveän vähän.
kun taas maailmassa on hirveän paljon ihmisiä. Ja vaikka maailman ihmisistä, ulkomaalaisista keskimäärin suurempi osuus ei olisikaan pummeja kuin suomalaisista, niin maailmassa on kuitenkin hirveän paljon enemmän pummeja yhteensä kuin mitä muutamat Suomen kaltaiset täyden palvelun sosiaalivaltiot pystyvät elättämään. Jos mä annan viikkorahaa omalle lapselleni, niin onko jotenkin, ansaitseeko hän se jotenkin enemmän kuin naapurilapsi? Miksi mä annan hänellekin? Sen takia, että mulla loppuu jossain vaiheessa rahat. Suomi voi olla suomalainen sosiaalitoimisto, mutta Suomi ei olla globaali sosiaalitoimisto. Ja talous ei ole tämmöistä nollasummapeliä. Mä uskon, että talous lähtee myös kasvamaan, kun saadaan uusia ideoita ja uusia osaajia ja ollaan myös sitä kautta avoimemmalla linjalla. 750 kiintiöpakolaista ja sitten tarpeen mukaan muut turvapaikkahakijat, niin mä tulen sitäkin kannattamaan, mutta ne suurimmat porsaanreiät, mitkä oli, niin ne on nyt tyrennytty ja sitä mukaan mennään, että se järjestelmän on oltava niin toimiva ja semmoinen joustava, että kun jotain nähdään, että menee vikaan, niin se korjataan hyvinkin pian. Perheenyhdistäminen tarkoittaa siis sitä, että ihminen saa alaikäiset lapsensa tai alaikäinen lapsi saa vanhempansa Suomeen, jolloin myös kotoutuminen edistyy sitä kautta, että ei ole jatkuva huoli siitä, että missä ollaan sodan jaloissa. Perheenyhdistämistä edelleen ilman muuta pidän siitä kiinni, koska koen, että yksilön kannalta, tässä tapauksessa nuoren, mutta myöskin äidin, jonka 6 lasta on kotimaassa, taikka isän, jonka vaimo ja lapset ovat siellä, taikka nuoren pojan, jonka perhe on siellä, niin kyllä jokainen ymmärtää myös sen inhimillisestä näkökulmasta, että tämä on tärkeää saada ei vain tämän yhden yksilön, mutta koko tämä perhe kasaan. Ja se on myös hänen kyseisen ihmisen kotoutumisen kannalta valtavan tärkeä. Tätä järjestelmää käytetään täysin häikäilemättä hyväksi, ja se, että sitä annetaan käyttää hyväksi, nakertaa tämän järjestelmän nauttimaa kannatusta ihmisten keskuudessa. Mä en usko, että suomalaiset ovat erityisen epäinhimillistä kansaa, että he erityisesti haluaisivat, että pienet itkevät sylivauvat jäävät Afrikkaan, kun heidän vanhempansa ovat täällä tai päinvastoin. Kyse on siitä, että jos sieltä tuodaan lapsia, jotka ovat käytännössä täysi-ikäisiä ja heidän mukanaan tulee heidän oma perheensä. Ulkomaalaisviraston mukaan hyvin tavallinen väärinkäytöksen muoto on se, että tänne tuodaan kasvattilapsi perheen yhdistämisen nojalla. Tämän jälkeen kasvattilapsi ilmoittaa, että hänen biologiset vanhempansa ovatkin elossa Afrikassa. Perheiden yhdistämisessä pitää myös lähteä siitä, että se on erilaisissa artikloissa mainittu, että se on ihmisen perusoikeus olla perheensä kanssa. Erityisesti tämä tietenkin koskee alaikäisiä lapsia. Suomella ei ole velvollisuutta yhdistää humanitaaristen maahanmuuttajien perheitä Suomeen. Perheiden yhdistämisessä on tehty aika merkittäviä kiristyksiä, mistä Tapani Mäkinen tuossa aluksi mainitsikin. Yksi, mikä hyvin voimakkaasti vaikuttaa perheen yhdistämiseen, tulee olemaan se, että perheet itse kustantaa nämä matkat. Se on todella merkittävä kiristys ja se, joka tulee vielä vaatimaan lisäkiristyksiä, niin mä haluaisin nähdä ainakin ne erittäin vahvat perusteet, mitä lisäkiristyksiä tähän tarvitaan. Totta kai ymmärrän sen, että vaikeatahan on täällä asuvan työttömän, joka haluaa perheensä yhdistää, jos ei ole rahaa maksaa niitä lippuja, mutta sitten ehkä voi ottaa semmoisen työn, mihin ei aluksi halunnut mennä tai jotain. Että ihan vaan siitä syystä en vastusta, koska ymmärrän kuitenkin, että se taloudellinen tilanne Suomessa on mikä on ja me siitä niin kuin kaikesta huolimatta, vaikka me haluttaisiin kaikille hyvää, niin täytyy kuitenkin ajatella sitä resurssinäkökulmasta myöskin. Oletteko sitä mieltä, että yhdentekevää, mitä tuolla maailmalla tapahtuu, yhdentekevää, mitä kohtaloita ihmisillä on, toisilla on vaan arpa onnea syntyy Suomeen? No. Kiitos teille tästä paletunnin, että tämä kesti 10 minuuttia normaalia pitempään, mutta kun äänestätte, niin vaatikaa muistakin. No niin, hyvät naiset ja herrat. Sen verran, jos vielä saan hetken häiritä. Tila on varattu 8 asti. Eli nyt panelistien aikataulun puitteissa. Mold them around discarded bike tires, roll them down the hill on foot blazing. Now that was our version of mountain bike racing. Damn.
Do you see why it's amazing when someone comes